Miten kuvailisit Suomen peliä tänä iltana? No me oltiin tosi kärsivällisiä, että tosiaan vaikka Tšekki teki se ekan maali, me sovittiin jo ennen matsia, että mitä ikinä tapahtuu, niin me ei notkahdeta siitä. Ja mun mielestä niin kuin muihin peleihin verrattuna, ehkä silloin kun vastustaja on tehnyt se ensimmäisen maali, on saattanut tulla semmoinen pieni notkahdus, mutta tänään huomasi kaikista, että se ei vaikuttanut meihin mitenkään, vaan päätettiin just, että seuraava maali on meidän ja sitten siitä lähti semmoinen hyvä kierre ja voitto. No millainen vastustaja Tšekit oli mielestäsi? No, erittäin taitava joukkue, että he uskaltaa pitää kiekkoja, on aika vahvojakin, niin kuin, että se ei riitä tavallaan, että menee vähän kroppaa kiinni, että he kyllä pystyy silti pysyä siinä kiekossa ja maalintekotaitoa löytyy, että erittäin taitava joukkue oli vastassa. Mitkä seikat sun mielestä varmisti nyt voiton teille tänä iltana? No varmaan ehkä semmoinen meidän kokemus, ja että ollaan pitkään tehty hyvin duunia ja just se, että meillä oli siis huomas koko jengistä, mulla oli koko ajan sen tunne, niin kuin, että me luotetaan toisiimme ja oltiin kärsivällisiä, niin se varmasti käänsi meille. Lauantaina vastassa Kanada, millaisin miettein siihen peliin? No pitää olla erittäin hyvä puolustus päässä ja voittaa kaksin kamppailut, että sinne ei voi yhtään puolivalloin lähteä, että jokainen kamppailu pitää voittaa ja luisteluvoima pitää olla vielä kovempi kuin tänään.